kun tätä veropäätöstä tehtiin, niin arvioitiin, että se koskisi vain muutamia yrityksiä, mutta näyttää siltä, että kysymys on sadoista jopa tuhansista yrityksistä, joiden omistajien verotus, osinkoverotus kevenee. Yhteisövero- ja osinkoveropäätökset, niin ne eivät tule muuttumaan. Ne tullaan tekemään juuri siinä muodossa, kun kehysriihessä on päätetty. Päätökset on tehty kehysriihessä ja niiden päätösten pohjalta nyt valmistelu, normaali lainsäädäntövalmistelu tulee etenemään. Meille ei niin kuin käy ihan puhtaasti tämä malli, vaan siihen pitää tuoda näitä tarkennuksia. Vasemmistoliiton kansanedustaja Kari Uotila, tervetuloa ajankohtaiseen kakkoseen. Kiitos, kiitos. Puhutaan tulikuumista yritys- ja osinkoveroista. Tuossa nähtiin puheenjohtaja Paavo Arhinmäen irtiotto viime viikolla kehysriihen verolinjauksista ja hallituskumppaneiden vastaukset. Kari Uotila, saiko Vasemmistoliiton hallitustaival nyt tästä osinkoverosotkusta kohtalokkaan haavan? Ei varmasti saanut. Paavo Arhinmäki nosti oikealla hetkellä ongelmat esiin ja se oli hyvä asia. Nyt siihen tullaan palaamaan varmasti ja näitä ehdotuksia tarkistamaan lain valmisteluyhteydessä. Ja oli erittäin hyvä, että yksi ministeri tässä sekstetissä oli todella hereillä ja kiinnitti huomiota näihin ongelmiin. Mutta sinä itsekin viime viikolla sopivasti pitkä perjantaina väläytit sitä, että pitää harkita tätä Vasemmistoliiton osallistumista tähän hallituskoalitioon. No ehkä pitkä perjantain luonteeseen liittyen niin oli vähän kärsivä olo, kun hallituskumppanit Paavon ensimmäisten ulostulojen jälkeen niin suhtautui asiaan sillä tavalla, että mitä ei tarvitse tehdä, niin kuin tuossakin kävi ilmi. Nyt onneksi on kuitenkin tajuttu, että tällainen sitaatissa työtapaturma on todella tapahtunut ja tämä vaatii muutoksia. Niin tänään pääministeri Jyrki Katainen sanoi Yle Uutisille, että peruslinjaus näissä osinkoveropäätöksissä pysyy, mutta hän oli valmis tarkistamaan joiltakin osin näitä päätöksiä nimenomaan pörssilistattujen yhtiöiden omistajien kohdalta. Riittääkö tämä nyt sitten Vasemmistoliitolle? Ei riitä se. Pörssilistattujen yhtiöiden osaltahan on tämä holding-yhtiöiden kautta tapahtuva omistus. Eli jos vaikka joku miljonööri omistaa yli 10% jostakin isostakin pörssiyhtiöstä, niin hän tätä kautta pääsee todella matalaan osinkoverotukseen. On ilman muuta selvä, että tämä pitää korjata. Mutta sitten listaamattomien yritysten osalta se, että vain 25% verotetaan, niin se johtaa kohtuuttomaan pieneen veroon, 7,5-8%. Samalla kun tavallinen osakkeen säästäjä joutuu maksamaan 30-32% osingoistaan veroa. Tämä on ihan niin kuin jotkut asiantuntijat todennut ihan perustuslainkin kannalta ehkä hyvin kyseenalaista. Eli nämä holdingyhtiön kautta pörssilistattuja yhtiöitä omistavat, suuromistavat, joita lienee kai kymmenissä laskettava määrä. Tämä asia pitää korjata. Ilman muuta, mutta se ei riitä. Tähän Katainenkin viittasi. Mutta sitten nämä muut, eli pörssin ulkopuolisten varakkaiden yhtiöiden omistajayrittäjät, jotka tulevat kanssaamaan osinkonsa hyvin matalalla verolla. Mitä käytännössä sitten tälle kohtuuttomuudelle pitäisi tehdä teidän mielestänne? No kun pääministeri Katainen totesi, että peruslinja pitää säilyttää, niin olen tästä kyllä eri mieltä. Sellainen peruslinja, että osingon omistajia kohdellaan näin eri arvoisesti, niin kuin nyt on tapahtumassa, niin se peruslinja ei saa jatkua, vaan tätä ratkaisua pitää tehdä oikeudenmukaisemmaksi. Ja sen vuoksi niin täytyy puuttua tähän. Tapoja on monia ja kyllä nämä yritysverotus ja niin kuin osinkoverotusratkaisutkin on yleensä hirveän vaikeita. Minkälaisia rajauksia tehdään? Pitäisi säilyttää selkeys, yksinkertaisuus ja samalla saada tasapuolisuutta. Siinä on tapana esimerkiksi tämän 25% verollisen osuuden kasvattaminen vaikkapa 50 tai jopa 75. Tai toinen on puuttua tästä tällaisesta 8% niin kuin omalle pääomalle hyväksytystä normaalista tuotosta, jota asiantuntijat ovat myöskin kritisoineet aivan liian korkeaksi. Entä jos mitään ei tapahdu näille listaamattomien yritysten omistajien osinkoverotukselle? Niin kuin Katainen tänään totesi, hän totesi, että muilta osin kuin näiden pörssilistattujen yhtiöiden omistajien osalta päätöksiä ei lähdetä muuttamaan. Mitä sitten tapahtuu? Lähteekö Vasemmistoliitto hallituksesta? En tässä vaiheessa halua uskoa, että pääministeri tämän päivän kommenteillaan on todella tarkoittanut sitä, että tämä eriarvoisuus, että jotkut maksavat 4 kertaa korkeampaa
veroa osingoista kuin toiset, jotka saattavat olla todella vauraita yksityisten perheyritysten suuromistajia, niin että kokoomuksen ja pääministerin kanta on tämä, että tälle ei tarvitse tehdä mitään. En usko vielä tässä vaiheessa. Jos näin on, niin sitten tietenkin täytyy kysyä myöskin muiden hallituskumppaneiden kantaa, mitä mieltä he ovat. Ja voi olla, että sitten pikkasen on kriisin poikasia ilmassa, jos kanta ei sittenkään muutu. Onko Vasemmistoliitolla näiden ulostulojen jälkeen ylipäätään muuta mahdollisuutta sitten kuin kriisiyttää tilanne ja lähteä hallituksesta, jos nämä päätökset eivät muutu? No, kysymys on kuitenkin yhdestä kehysriihestä, yhdestä suuresta veroratkaisusta. Vasemmistoliitolle olisi kernaasti sopinut paljon pienempi yhteisöveron lasku. Pohjoismainen taso, Ruotsin taso olisi riittänyt. Ja tämä osinkoverotuksen, jolla nyt sitten meidän tahdonkin mukaisesti korvataan tätä yhteisöveron laskua, niin tämä on kokonaisuus, mutta hallituksen osallistuminen on tietenkin paljon muutakin kuin tämä ratkaisu. Eli mikäli tästä nyt kriisi syntyy tämän asian hoidon osalta, jota en vielä usko, niin sitten meillä on ihan normaalit toimintatavat. Meillä on eduskuntaryhmä ja puoluevaltuuston yhteiskokouksen mandaatti miettiä hallitusyhteistyön jatkamisen edellytyksiä, mutta edelleen olen sitä mieltä, että 5 hallituskumppania tuskin ovat sitä mieltä, että tällainen epäoikeudenmukaisuus on mahdollista säilyttää. Olet kokenut veropoliitikko itsekin. Kuinka on mielestäsi mahdollista, että puheenjohtajanne ei selvästikään ollut täysin kartalla siitä, mitä oli kehysriihessä päättämässä? No eihän tämä nyt näin ole. Hän oli ainoa, joka oli kartalla ja nosti varoituksen lipun ylös. Jo sen jälkeen, kun päätös oli tehty. Sekstetin kokouksessa. Ja kysyi, että kuinka paljon minun saamien tietojen mukaan, että onko tämä kuinka suurta joukkoa koskeva ongelma. Ja silloin vastattiin hänelle, että ei ole suurta joukkoa ja nämä tarkentuu myöhemmin nämä laskelmat. Siitä huolimatta hän nosti tämän ongelman esiin ja nythän monet hallituspuolueet ja monet hallituspuolueen edustajat ovat todenneet, että ovat taineet itse nukkua, kun ovat päästäneet läpi tämän. Eli onneksi Arhinmäki oli hereillä ja tämä ongelma nyt on julkisessa keskustelussa ja korjauksia on tulossa. Tuleeko tämä kömmähdys kuitenkin vaikuttamaan puheenjohtaja Arhinmäen asemaan? Vahvistaa sitä. Onko Vasemmistoliitto muutenkin, jos ajatellaan kokonaisuudessaan tätä hallitustaivalta, onko Vasemmistoliitto muutenkin jäänyt vähän sivurooliin tässä kokoomusjohtoisessa hallituksessa? Ei. Monethan on syyttäneet tätä hallitusta liian vasemmistolaiseksi, monet oikealla laidalla olevat henkilöt. Ei olisi uskonut, että kun vasemmistolla kuitenkin kokonaisuudessaan viime vaalit meni aika heikosti, ainoastaan perussuomalaisten jääminen tarkoituksella vastuun kantamisen ulkopuolelle ja ulos hallituksesta mahdollisti sen, että vasemmisto pystyi vääntämään hallitusneuvotteluissa varsin hyvän hallitusohjelman. Enpä uskoisi, että toisenlaisissa olosuhteissa perusturvan 100 euron nostaminen, opintotuen sitominen indeksi, nuorisotakuu, vanhuspalvelulaki, työmarkkinatuen tarveharkinnan poistaminen. Nämä olivat sellaisia uudistuksia, joita ei paremmissakaan taloudessa oloissa muilla hallituspohjilla ole aikaisemmin tehty. Ja nyt on onnistuttu tekemään, että kyllä tässä on paljon hyvää saatu aikaan, mutta eihän kaikki mene 6 puolen kokoonpanossa aina vasemmiston pillin mukaan ja vasemmistoliiton pillin mukaan. Kari Uotila, kiitos haastattelusta. Kiitoksia.